Tervetuloa tähän Yli-I:n ystävänpäivään. Tämä ystävänpäivä on meillä Yli-I:ssä nyt järjestyksessään toinen, nimittäin viime vuonna piettiin ensimmäinen. Ja nyt tällä tavalla virtuaalisesti vietetään tätä täällä nyt tänä päivänä. Nyt aloitamme tämän ystävänpäivän ohjelman laulamalla laulu Yli-I:lle, jonka on tehnyt Toivo Hyyryläinen. Toivotamme kaikille oikein hyvää ystävänpäivää joka puolella, missä te tätä iltatilaisuutta seuraattekin. Ja nyt meillä on ohjelmassa sitten ystävän puhe, ja sen suorittaa Pirkko Mattila, joka on Yli-I:n tyttöjä lähtöisin täältä. Hän on täällä ollut aina yläkouluun saakka ja sitten maailma on vienyt mukana. Hyvää iltaa, hyvät ystävät, ja kiitos kutsusta tulla puhumaan tänne tänä iltana. Alkuun voi todeta heti, että ystävyydellä ja Yli-I:llä on paljon yhteistä. Molemmat alkavat samalla kirjaimella. Mutta tässä tilaisuudessa, jota on vietetty jo aiemminkin, niin uskon, että meillä jotakin yhteistä voimaa löytyy tästä paikasta, ihmisistä, maantieteestä. Tässä Iija Siurua-jokivarsilta ja jokien risteyksestä. Ja mielestäni ihan lohdullista ja jollakin tavalla oikeisiinkin mittasuhteisiin meitä asettaa se, että edelleen vuosien, vuosisatojen, vuosituhansien, vuosimiljoonienkin jälkeen nämä joet virtaavat ihan samaan suuntaan. Mutta ystävä Yli-I antaa juuret. Ystävä Yli-I on myös kasvattanut siipiä maailmalle. Moni täältä on lähtenyt kulkemaan polkua toisille mantereille merien ja maitten taakse. Lapsuuden ystävät ja lapsuuden Yli-I on tuskin heiltäkään unohtunut. Täällä on myös suku. Mutta toisaalta sukulaiset saadaan, ystävät saa valita. Heitä on täällä vuosien takaa, tai sitten uusia. Ystävyys voi olla myös harrastustoimintaa, tarkoitan tällä niin kuin vapaaehtoistoimintaa. Ystävänpäivän vietto sinänsä ei ole pitkäaikainen perinne Suomessa, mutta uskon kyllä, että tätä kulttuuria me voimme ihan hyvin oppia muilta. Ja varsinkin näin tämän koronan aikaan, koronaviruksen aiheuttaman tautipandemian aikaan, ystävyys korostuu tai ystävyyden puute. Ennen kaikkea yhteiset tapaamisen hetket kasvokkain ystävien ja kaveripiirien kanssa.
Mutta ei pelkästään ihmiset. Mielestäni monenlaiset luontoon liittyvät asiat ovat täällä Yli-Iissäkin meille ainutlaatuisia. Laulussa puhutaan tai lauletaan lapsuuden aikaisesta pihapuusta. Tai sitten, niin kuin sanoin, tuo Iijoki, Siuruajoki tai monet metsä- ja marjamaat, ne ovat meille melkein kuin ystäviä. Ja sellaisesta ystävyydestä hän voisi sanoa, että se pysyy niin sanotusti yksin puolinkin. Varmaan meistä jokainen muistaa koulutieltään monta yksityiskohtaa. Minä ainakin pystyn silmieni edessä suorastaan näkemään sen Puusaaren törmän, Kakon kujan, Pohjukkaojan, Aseman seurojen talon suoran, kun matkasin Kaiston koululle. Mielessäni on myös monta muuta usea paikkaa, jotka koen edelleen voimakkaasti minulle rakkaiksi. Näen niistä unia ja voin näin varmaan kutsua niitä ystävikseni. Sellainen maisema, kaunis maantieteellinen paikka, ei petä, vaan on uskollinen ja voimaannuttava meille kaikille. Ja sitä voi sanoa painokkaasti, että Yli-Ii on aina ollut minulle hyvin luonnonläheinen, kauniitten maisemien lapsuuden paikka. Ystävänlaulun sanoja voi tässä ihan mieluusti siterata niin, että tällainen maisema ei jää ruikuttamaan, vaan pysyy rinnallamme. Luonto kulkee 4 vuoden aikaa uskollisesti myös samaan suuntaan niin kuin se Iijoki ja Siuruajoki, vaikka välillä takatalvista puhutaankin tai parhaisista vuodenajoista muuten vain. Ihmisten kesken ystävyydet syntyvät täällä elinpiirissämme, niin kuin tuossa juonnossa Aimo kertoi, että olen käynyt kouluni täällä. Siellä on syntynyt ystävyyksiä. Mutta tänään myös voisin sanoa, että onneksi kuitenkin syntyy myös näitä virtuaalisia sosiaalisen median ystäviä tai verkon välityksellä tavataan ystäviä. Se on erilainen tapaaminen kuin ennen vanhaan kylän raitilla. Mutta sieltäkin voi välittyä aito ystävyys, aito kohtaaminen, aito yhteisten asioiden jakaminen. Vaikka toisaalta kyllähän sosiaalisessa mediassa kohtaamiset voivat olla myöskin pinnallisia. Peukku sinne, peukku tänne, hymynaama tuonne ja sepä on sitten siinä. Mutta toisaalta joskus myös parempi sekin kuin ei mitään. Parempi hymyillä tekstiviestissä kuin olla hymyilemättä. Toisaalta voi pohtia sitä, että mikä on sitten tuttavuuden ja ystävyyden ero. Sillä se on semmoinen asia, mikä edelleen hädässä tunnetaan. Kun ei johonkin aikaan kuule mitään, ei näe toista kulkemassa, niin alkaa kaivata tai sitten huolestua. Se on myös sitä yhteiskunnan kokonaisturvallisuutta. Se on osa sitä yhteistä äänetöntä ja ehkä myöskin jollakin tavalla, voisiko sanoa, ilmaista henkivakuutusta. Se on yhteisön voimavara. Kaikki eivät ole ystäviä keskenään, ehkä huonosti tuttaviakin, mutta kuitenkin se yhteisö rakentaa yhdessä jotakin semmoista pysyvää, millä huolehtia toisistamme. No joskus sitten elämä kuljettaa, niin minuakin ystävyydet voivat hiipua taustalle ajallisen tai maantieteellisen välimatkan vuoksi. Ja tähän maantieteelliseen välimatkaan me täällä Yli-Iissä olemme tottuneet. Olkoonpa se ystävyyden hiipuminen tahallista tai tahatonta, niin ei se himmennä merkitystä, sitä voimavaraa, joka joskus meillä on ollut. Ei meiltä voi sitä muistoja historiaa koskaan kukaan viedä pois. Ja ne ovat myös nimenomaan merkki siitä voimasta. Itse kun olen tehnyt paljon sukututkimusta, olen hyvin kiinnostunut juuristani täällä Yli-Iissä, Iijoen varrella, Iissä, näillä lähiseuduilla, Pudasjärvellä myös, niin tuntuu välillä, että kuin menneistä sukupolvista saisi ystäviä, vaikka he ovat menneitä sukupolvia. Joskus tuntuu, että niin kuin olisi välillä elänyt ihan muutaman elämän uudelleen sukututkimuksen merkeissä. No, mikä on sitten hyvä ystävyys, huono ystävyys?
Kuka sen päättää, en minä ainakaan tiedä. Mutta minusta on tärkeää se, että miten me itse suhtaudumme näihin asioihin. Uskon, että ystävyyden kautta heijastamme jotakin hyvää täällä ajassa. Jotakin semmoista voimavaraa, jota me heijastamme ihmisenä, mutta heijastuu myös meidän kautta. Se on jotakin kanssakulkemista, taakkojen jakamista, ilon jakamista. Ja aivan iloa ja surua kaikkia mahtuu siihen ystävyyteen. Ja me täällä Yli-Iissä luonnon keskellä eläneenä olemme myös tottuneet paitsi siihen luontoon, niin niihin meidän kotieläimiimme ja lemmikkeihimmekin, jotka ovat meille olleet kuuntelijoita, lenkkikavereita, kyljessä kyhnöttäjiä ja jotakin pysyvyyttä. Ja sitä kai me edelleen odotamme ystävyydeltä, sitä elämän rakentamista. Mutta tämän illan teemana Yli-Iin ja ystävyys, minusta se on aivan loistava. Mä haluaisin ajatella, että me ollaan tässä yhdessä semmoinen Yli-Iin-ystävyysseura ja sitä tietä jatkaa yhdessä eteenpäin. Minusta mikään ei niin kuin estä meitä laajentamassa tätä Yli-Iin-ystävyyttä. Ja toivon, että sitä kautta edelleenkin meillä jokaisella olisi joku hyvä ystävä, jonka kanssa jakaa niitä asioita, joita jaettavissa on. Mutta päätän tämän puheeni siihen, mistä aloitinkin, niin olen iloinen, että Yli-Ii ja ystävyys alkavat samalla kirjaimella. Oikein hyvää ystävänpäivää kaikille. Kiitoksia mukavista sanoista. Yli-Ii ja ystävyys on todella suuria kumppanuuksia keskenään. Tämä ystävän päivähän juontaa hyvin kauas. Sehän on sieltä antiikin Roomalta ajalta jo lähtösi, johtuen siitä, että siellä oli tämmöinen pyhä Valentinus, joka joutui marttyyrikuolemaan kärsimään siitä, kun oli vähän erimielisyyttä keisarin kanssa. Ja sieltähän se lähti. 269 vuonna hänet surmattiin ja siitä on lähdetty tätä ystävänpäivää viettämään. Ja Englannissa 1537 vuonna tämä muotoutui niin sanotusti viralliseksi ystävänpäiväksi. Ja sieltä kulkeutui Amerikoihin, täältä Euroopan puolelta sitten Atlantin takaa 1800-luvulla. Ja amerikkalaisethan luonnollisesti osanneet tehdä tästä suuren markkinointipäivän, että muun muassa ystävänpäivän kortteja on lähetetty suurin piirtein saman verran kuin joulukortteja. Eli se on merkki siitä, että se on merkittävä päivä. Ja ystävänpäivän symbolina Suomessa on sydän, joka on tässä puhujanpöntö edessä, ja sen ottivat ensimmäisenä käyttöön Tampereella sydänyhdistys, ja tällä tavalla ruvettiin Suomessa viettää. Sitten 1980 tuli Suomeen tämä ystävä-teema voimakkaammin. Kalenterihan se tuli vasta 1996. Oli kyllä kalenterissa ennemminkin, mutta virallisesti tuli silloin vasta. No niin, nyt tähän ystävän teemaan mennään. Ja meillä on nyt ohjelmassa sitten presidenttien tervehdykset. Mutta ennen sitä laulamme maamme laulun, että presidentit pääsevät tuomaan ystävän tervehdyksen. Yeah!
Suomen tasavalta syntyi sellaiseksi yhteiskunnaksi, joka on aloittanut sillä tavalla hienosti, että kansamme on yhdistynyt nyt itsenäisenä toimimaan. Sen merkkinä olemme saaneet vaakunan ja myöskin itsenäisyyden tunnustuksen, jota olen saanut presidenttinä toteuttaa. Haluan korostaa sitä, että tasavalta on sellainen paikka, jossa jokaisella kansalaisella on oikeus elää asianmukaista elämää juuri siinä todellisuudessa, missä ovat päässeet juurtumaan ja syntymään. Emme halveksi mitään kolkkaa, vaikka kaikki heimot, jotka kuuluvat Suomen heimoihin, ovat yhtä tasa-arvoisia. Lähtekäämme rakentamaan tasavaltaa ja ystävyyttä siltä pohjalta. Kansalaiset, on tullut aika rakentaa yhteiskuntaa, jossa erityisesti ne ihmiset ovat meidän huomiomme kohteena, jotka ovat joutuneet kärsimään maamme itsenäisyyden taisteluissa. Tämä yhteiskunta on rakentunut sillä tavalla, että me ystävyyttä rakentaessa toimimme toistemme parhaaksi. No nyt varmaan joku kysyy, että miten siellä presidentin kotona, kun minua sanotaan Reissu Lassiksi ja vaimoni Signe on sellainen oma toiminen ja vähän oma päinenkin. Niin kuulkaa, hän on sellainen mestari tekemään vaatteita ja taloustöitä, että hän opettaa minuakin kohtaamaan ystävyyttä käytännön juuri tasolla. Hän oli pynttäytynyt tuossa kerran sitten lähdössä juhliin, ja kun minä olen tämmöinen maalaisliittolaisperäinen presidentti, niin en oikein osannut suhtautua oikealla tavalla, kun hän kysyi minulta, että onko se kuule Lassi oikein, että minä tunnen niin hienoksi itteni. Niin minä sanoin, että ei se ole väärin, se on väärin käsitys. Niin hän loukkaantui siitä vähän, mutta me pääsimme sopuun, ja ystävyys on sitä, että sovitaan asioita siinä laajuudessa, kun on syntynyt. Toivotan tällekin ystävyyden hetkelle suunta ja kunnioittavaa perinnettä. Ne tiukat ajat, mistä itsekin olen ponnistanut, ne ovat tulevaisuutta aina parempiin aikoihin. Suurten unelmien keskellä meidän tulee muistaa, että kaikenlainen kapinointi tässä yhteiskunnassa on minun määräyksestäni kierretty. Kaikenlaiset mäntsäläläiset ja sellaiset tahot, jotka rakentavat ja rikkovat yhteiskuntarauhaa levottomuudella, on mentävä kotiin. Me emme voi lähteä barrikadeille, emmekä sellaisiin tilanteisiin, missä ei kuunnella päättäjien erittäin levollista ja selkeää linjaa. Rajojamme on puolustettava, leipääkin on saatava, mutta järjestys on tämä. Ensin yhteiskuntarauha ja sitten vasta leipä. Ja
totean lopuksi, että minuakin kutsutaan presidenttinä Ukko Pekaksi, niin kuin iso isäksi tälle maalle. Tarvitaan kokemusta, tarvitaan voimaa ja tarvitaan sellaista uskallusta, että kansamme pysyy yhtenäisenä tästäkin eteenpäin. On lama-ajat, on vaikeat ajat, mutta on myöskin sitä henkeä, joka pitää yhteiskunta rauhaa yllä. Menkää kotiin. Raskan sotavuosien aika on lopuillaan. Olemme päässeet jonkinlaisen rauhan tilaan. Mutta on ensiarvoisen tärkeää muistaa sellaistakin aikaa, jossa paljon miehiä kaatui ja paljon menetettiin. Mutta on tänä päivänä muistettava, että yhteiskuntamme ulkoinen lujuus ja sisäinen turvallisuus on meidän omissa käsissämme. Vaalikaa yksimielisyyden henkeä, josta edesmenneet sukupolvet ovat kautta vuosisatojen ammentaneet voimansa. Hellittämätön työ, keskinäinen rakkaus ja Jumalan pelko. Kansamme on todettu monesti vaikeaksi tavoitettomaksi. Olemme kansakuntana yksinäisten joukko. Mutta toisaalta sanoisin näinkin, että yksinäisten joukosta löydämme yllättävästi yhteisymmärryksen, kun koettelemukset yhdistävät meitä. Kansakuntamme olemme suhtautuneet vieraiseen valtioon, Neuvostoliittoon, sillä tavalla, että se on toisaalta koettu uhkaksi. Kansa on joutunut pienenä kansakuntana pelkäämään, mutta pelko ei ole koskaan päässyt liian ylivoimaiseksi. Juuri pelon hetkellä on kansan syvät rivit yhdistyneet ja päässeet kokoontumaan yhteen, ja siinä yhteydessä on sitten pelastettu paljon. Kansamme selkänahasta on otettu niin paljon, että kun me yksittäisenä kansalaisena mietimme, mitä me olemme voittaneet, niin me olemme sodalla ja vereillä voittaneet. Mutta tänään katsomme eteenpäin. Isänmaa tarvitsee meitä jokaista. Katse eteenpäin! Arvoisa kansakuntien valioyksilöjoukko, tänään kuuntelette sellaista operaatiokeskyä, jossa kunnioitetaan erityisesti niitä, jotka menettivät henkensä ja sydämensä isänmaan puolesta. Kun talvisota syttyi, niin siinä tuli sellaisia piirteitä, että kansakunta oli huonosti varustautunut. Mutta tarvittiin improvisaatiokykyä, että saatiin sitä velvoittavaa rehellisyyttä, josta saatiin kansakunnan suuri taisteluhenki. Se ei syntynyt yksinkertaisesti, vaan siihen tarvittiin paljon luovaa ajattelua. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että kun olemme saavuttaneet rauhan tilan, että pitäisi laiskistua ja lannistua. Jokaisen on säilytettävä ryhti. Jokaisen on tehtävä oma osansa. Ja jokaisen on tänä päivänä kuunneltava sydämensä ääntä. Olla ystävä,
olla taistelutoveri ja olla rehellinen suomalainen. Kiitoksia näille presidenteille, jotka toivat nyt tervehdyksen. Nyt otamme välillä laulun Kotimaani ompi Suomi. Ja presidenttien tervehdykset jatkuvat sen jälkeen. Kansalaiset, ystävyyden päivänä muistelen erityisesti sitä hetkeä, kun palasimme rauhan neuvotteluna sinne Helsingin rautatieasemalle Moskovan neuvotteluista. Oli koettu raskaat hetket, isänmaan menetys oli vaakalaudalla, mutta saimme sopimuksen, joka ei toisaalta ollut helppo, mutta toisaalta tyydyttävä. Isänmaamme pelastui. Sen jälkeen rakensimme YYA-hengessä sitä Suomea, jossa ystävyys, yhteistyö ja avunanto olivat keskeisiä sanoja. Avaan näitä. Ystävyys tarkoittaa kunnioittamista ja sellaista mentaliteettiä, jossa pysähdytään suurenkin eteen kunnioituksella, mutta ei liiallisella peliolla. Avunanto on suomalaiselle perinteisesti ollut sydämen asia. Heikompaa autetaan. Mutta joskus kysymme, autetaanko vahvempaa. Ja vahvakin saattaa olla heikko. Meidän juuremme korostavat sitä, että autetaan heikkoja ja vahvoja. Yhteistyö. Siinä on voima, sillä se vaatii meiltä jokaiselta tunnustautumista omien lahjojemme käyttäjinä. Tunnustakaa jokainen sydämissä, mikä on meille tärkeintä, ja rakentakaa YYA-hengessä edelleenkin rakasta isänmaata. Kansalaiset. Se isänmaa, jota olemme vuosikymmeniä rakentaneet, perustuu lailliselle yhteiskunnalle. Me emme voi koskaan kyllin korostaa sitä, mitä ovat ihmiset tehneet laillisuuden puitteissa.
Ei voida sanoa, että kansa olisi jotenkin hajanainen, kun on rakennettu juuria myöten koko yhteiskuntaa laidasta laitaan. Kainuusta, Lapista, Pohjanmaalta aina etelään asti. Syrjäseutujen asukkaat, korostaisin edelleenkin lähtiessänne sieltä Saloseuduilta pääkaupunkiseudulle tai kaupunkeihin, te tuotte juurenne mukananne. Tai palatessanne sinne tuotte takaisin sitä, mitä olette matkalla saaneet. Se yhteiskunta, vaikka se olisi kuin haja-asutettu, on aina yhteiskunta, jossa heikoimpakin pääsee oikeuksiinsa. Ja lopuksi sanon, ystävyys on sitä, että kohtaamme toisemme juuri sellaisena kuin olemme. Kansalaiset. Tässä puhuu tuttavallisesti Manu näin ystävyyden juhlassa. Ei Tellu sano, että kun lähdettäni puhumaan ystävyydestä, niin otan vähän rennompi luukki. Mä ajattelin, että jätään nyt karvalakin pois ja on ihan maunona tie eessä. Nimittäin, jos lähdetään siitä, että kansana ollaan ystävyyden paikka, niin se tarkoittaa sitä, että sitä ollaan sekä sisä- että ulkopolitiikassa. Siellä sisäpolitiikassa Tellu on aina mestari, panee minut aina kaikenlaisiin huusholihommiin. Täytyy sanoa, että siinä on joskus helisemässä. Mutta mä sitten aina ulkopolitiikassa hyödynnän nämä Tellun neuvot, että on semmoinen vantteran näköinen ja sitten niin kuin neuvottelussa niin aina olla niin kuin kuulina. Niin sanoisin tähän, kun eletään rauhaa aikaa ja toisaalta sitten Itä-Euroopan tilanne on semmoinen kuin on, niin seurataan niitä, niin ollaan oikein kuulina ja sitten ollaan ystävällisiä toisillemme. Oikein mukava oli tulla tänne ja niin Tellu sanoi, että pidät tuo kiehkura tuossa niin kuin otsalla, niin se vähän tuo vähän niin kuin persoonaa nyt näiden muiden resutenttien joukkoon. Hei hei! Kansalaiset, täytyy sanoa, että tänne kun sain kutsun teille, niin Eeva sanoi tuossa lähtissä, että nyt olen Martti Jämeränä. Nimittäin minä olen sellainen kaveri, että kun kuljen tuolla ihmisten parissa, niin joskus joku on vähän arvioinut, että miksi olet niin monenlaisten ihmisten kanssa, että viihdyt vuorineuvosten kanssa ja sitten täytyy sanoa, että joskus täälläkin näyttää olevan kirkonmiehiä paikalla, niin täytyy muistella tässä maakuntamatkailuvierailua Hailuodossa. Siinä Hailuotoon mennessä niin mentiin sinne lauttarannalle ja siellä sitten kunnan isät olivat siellä vastassa. Niin minä sanoin, että mitäs kunnan isät tuumaatte, kun täältä puuttuu yksi merkittävä henkilö. Niin se sitten kunnanjohtaja sanoi, että kukas täältä puuttuu, niin mä sanoin, että Lassi täältä puuttuu. Niin silloin ne tajus, että se oli heidän kirkkoherransa, kun se oli minun luokkakaveri seminaarissa. Ja sitten, no Lassihan oli hoksannut, että Mara on tulossa tänne vierailulle ja oli lähtenyt pyörällä sitten ja tuli sieltä Lauttarannan tietä pitkin ja huiskutti sieltä jo kaukaa minulle ja minä sanoin, että Lassi tuppa tänne ja nyt poristaa oikein sitten kaikkien muidenkin eestä. Niin meillä meni vähän se vierailu sitten Lassin kanssa porinaksi. Mutta se osoittaa sitä, että ystävyys, joka on nuorena syntynyt, niin se säilyy joka aika. Että mukava oli tulla tänne taas solmimaan uusia ystäviä.
ystävyyssuhteita. Kiitoksia, kun sait tulla. Kansalaiset, voisin tässä mainita, että juuri yhteiskuntamme suuri tapahtuma on juuri alkanut. Kuka osaa sanoa? Minä sanoisin näin, että se on yhteisvastuukeräys. Eli yhteisvastuullisuus, jonka ylipäällikkönä toimin, se on sellainen, että voisin siitä luonehtia, että toisaalta se on hyvä asia, mutta toisaalta se on vielä parempi asia. Ja Jenni sanoisi, että se on loistava asia. Ja sitten poliitikot sanoisi, että se on monipolvinen asia. Ja kansalaiset sanoisivat, että se on yhteinen asia. Eli kaiken kaikkiaan ystävyyden päivänä puhumme yhteisvastuusta ja yhteisöllisyydestä. Myöskin naapurimaittemme ja kaikkien kanssa. Toivotan tähän lopuksi kaikkien presidenttien puolesta hyvää ystävänpäivää. Kiitoksia. Hän oli Matti Kinnunen eri persoonissa. Nyt laulamme villasukasta. Talvihan on ollut varsin kylmää nyt, niin se sopii tähän. Eli minun ystäväni on kuin villasukka. Minun ystäväni on kuin villasukka, joka talvella lämmittää. Ja minun ystäväni on kuin niipynukka, joka saa. No nyt on sitten sahataiteilija Sulo Räinä. Hän on täältä Yliistä myös lähtöisin ja tällä sahalla sitten on viihdyttänyt monia jo tässä vuosikymmenien saatossa erinäisissä tilaisuuksissa ja tällä tavalla niin. He soittavat, ymmärtääkseni, rakastan elämää. Thank you.
Kiitoksia, Sulo. Häntähän oli säästi siis Raimo Paaso. Ja siinäkin on sellainen sukulaissuhde, mutta myös tämmöinen kummipoika kummisedän kanssa esiintyi äsken. Voisiko Supe tulla hiukan tänne pikku debaatti tässä, niin olisi kiva kuulla vähän tarkemmin tuota tästä saha-asiasta. Kun minä olen Ranttela, niin tässä sahoja enemmänkin tavannut ja tuota, tällä tavalla metsän töissä nuoruudessa. Elikkä, miten tämä saha tuli nyt sinun tuota tähän elämään? Mä kerran kuulin sahansoittoa, ja, tai itse asiassa mä näin sahansoittoa. Haukiputtaan seurakuntakeskuksella oli tämmöinen joku semmoinen toivekonsertti, ja sinne oli joku pyytänyt yhden haukiputtaalaisen kaverin soittaa sahaa, ja hän soitti, ja mä ihastuin siihen, ja sitten minä ajattelin, että josko minä... Siihen sahaan vai? siihen kokonaisuuteen. Okei. Sahan ääneen. Joo. Sitten minä mä kysyin tältä, joka siellä esiintyi, että millainen saha sulla on, ja hän sanoi, että hän on Sandviken Stradivarius, ruotsalainen pahkon tekemä saha. Ja minä rupesin ottaa selvää, että mistä niitä saapi. Niin kun mä näin siinä hänen sahan kylässä semmoisen kuin pahko. Ja pahkon jakoavaamiahan tehdään ja pahkon kaikkia työkaluja. Ja Oulussa oli tämmöinen firma kuin Kojaltek. Niin mä soitin sinne, että onko teillä myytävänä sahoja. Se sanoi, että ei todellakaan, että he myy vain työkaluja. Niin mä sitten pyysin, että otapa selvää, että voisiko saada mistään. Niin se parin päivän päästä soitti ja sanoi, että he vois tilata Ruotsista mulle sahan. Ja sieltä se sitten tilattiin ja minä rupesin opettelemaan soittaa. Ja se oli semmoinen yksi niitä kriisejä vaimon kanssa, kun hän hermostui minulle 1000 kertaa. Ja Mutta se oli helmikuun puolta väliä vuonna joku, kun minä sain sen sahan. Ja mun pojan häät oli huhtikuun 10. päivä, niin minä sanoin tälle vaimolle, että minä niissä häissä tuun soittamaan Lapin äidin kehtolauluja soitin. Ja siitä tämä on lähtenyt. Hienoa kuulla. Sinä olet hyvin monipuolinen. Voi kiitos. Mulla on karamellia tuolla. Joo, minä en usko sen, mutta minä olen kuullut sellainen oikein juttumies. Minä olen seurannut sen verran sinua tuossa elämän varrella. Se on niin todella tarinan kertoja. Kiitos. Kerropa nyt joku tarina. Sinä olet jopa tallentanut. Oletko sinä lehtinkin kirjoittanut oikein? Minä ymmärsin, että sinulla on oikein lehtinkin kirjoitettu. Vai onko siitä otettu? No jos sinä välttämättä haluat, niin minä kerron yhden jutun. No niin. Minä ihailen tätä Yliin kuntalaisyhdistystä, kun tänne on tehty avanto. Haukiputtaallakin oli avanto, mutta sitten kun me liityttiin Ouluun, niin ei ole enää rahaa pitää sitä avantoa auki. Niin minä kerron yhden minun avantouintireissun. Kun se, nythän on tämmöinen pakkaspäivä, niin eikö se sovi tähän? Joo, sopii oikein hyvin. No niin. Oli 22 astetta pakkasta. Hyytävän kylmä tuuli. Meiltä oli matkaa sinne avannolle potkurilla 3 kilometriä. Mä lähdin potkurilla silloin. Ja siellä oli tämä avanto oli tuossa Haukiputtaan poliisilaitokselta noin 500 metriä rantaan, ihan jokirannassa. Ja siellä oli tämmöinen TVL:n tämmöinen koppi, johon sai lunastaa avaimen. Ja mullakin oli avain, se oli lämmin koppi, jossa vaihdettiin sitten uimavaatteen päälle. Okei, minä potkuroin sinne ja riisuin äkkiä itteni, panin huikkarit jalkaan ja meni avantoon. Sukat unohtui pois jalasta, pyyhe unohtui pois matkasta. Mulla oli siis vaan huikkarit. Mä menin sinne avantoon ja samalla ajattelin, että nyt kun on näin kylmä ilma, niin mä pesen tukkanekin. Ja kävin, katon siellä sukkeluksissa ja tulin pois avannosta ja menin siihen kovin kopin eteen, niin huomasin, että kappas, mulla jäi se avain tuonne sisään. Siis ovi oli lukossa ja minä uikkarin sillä siinä kopin eessä. No minä lähdin potkurilla poliisilaitokselle. Ja mulla tarttui jalka kiinni, kato kun oli märkä jalka, niin tarttui siihen potkurin jalkaan. Ottakö mä kuule nykäsin ja lähdin sitten kävellä hipsimään, niin jäi joka toiselle askeleelle semmoinen veriläikkä tuohon.
Ja mä kävelin sinne poliisille tuossa kohti, niin yksi sellainen oikein hieno rouva minkkiturkissa tulee vastaan ja molemmissa kahta koiraa talutti. Niin kun me kohattiin, niin se pysähtyi kuin suolapatsas, kun katsoi siinä minua ja minä sanoin hyvää iltaa ja pöllöin tukasta jääpalasia lentelin. Jatkoin matkaa, niin minä katsoin taakse, niin rouva oli kääntynyt ja näin katsoin, että mikä hullu tuo on. No niin, mä menin sinne poliisilaitokselle, soitin ovikelloa. Siinä oli käynnissä 99, tämmöinen saappi, poliisi ajoi auto. Niin, mä ajattelin itse mielessä, että mulla ei ole nyt mitään hätää. Kato, kun he vievät minut takaisin. Niin, aikani soitin ovikelloa ja nostelin jalakoja. Niin, kato, kissahan, kun sitä pissattaisi, niin nostelee jalakoja, tietää. No niin, tulivat aukaseen oven ja mä kysyin, onko teillä vaat varaauvoa? Niin se toinen päivystäjä, joka oli siinä pöydän ääressä, niin se otti sieltä seinältä, että on meillä, ja heitti minulle vaan. Ja minä vähän hölmistyin, niin mä ajattelin, että kiitos, ja lähdin kävelemään takaisin avannut. No niin, että tämmöinen oli tämä reissu. Joo, kyllä. Yksi. Kiitos. Tämä oli esimerkki siitä, että tämä yli pitää sisällään paljon tarinan kertovia ja sillä tavalla, että tämä on ollut rikas ympäristö asua ja elää ja kasvaa. Minä olen saanut sitä seurata monen vuosikymmenen ajan. Hän oli yksi niitä tarinan kertovia. No niin, nyt sitten tästä siirrytään sitten tämmöiseen ystävään haastatteluun. Ja Pertti ja Matti, käykää pöydän ääreen ja puhukaa ystävyydestä tai mistä teillä asioita mieleen kolahtaakin. No niin, Pertti on tullut tänne kertomaan meille ystävyydestä ja aloitetaan oikeastaan semmoisesta kysymyksestä, että mitä sinulle merkitsee sana ystävä? No joo, ystävyys on laaja asia ja tuossa kuuntelin, Pirkko piti tosi kivaan puheen tuossa ja puhui tästä ystävyydestä monella tavalla myöskin luonnon osalta ja mä luulen, että aika monet ihmiset yhdistää, että ovat luonnon ystäviä ja myöskin sitten ystävyyttä on kuvattu, ihmisten välistä ystävyyttä hyvin monella tavalla myöskin luonnonkuvilla. Esimerkiksi ystävyydestä on sanottu, että se on niin kuin tuommoinen puu, joka on ikivihreä, joka samanaikaisesti sekä kukkii että tuottaa hedelmää. Ja hyvä ystävyys on minun mielestä aika lailla tämmöistä ikivihreää, jossa voi kokea sen, että se samalla tuottaa hedelmiä, mutta myöskin sitten tuottaa iloa kauneudellaan. Ja on monenlaista ystävyyttä. Mullakin on paljon semmoisia ystäviä. Jotkut ovat semmoisia, jotka ovat tulleet harrastuksen puolelta tai ovat sillä tavalla, voisi sanoa, että semmoisia kevytystävyyksiä, että tavataan silloin tällöin. Mutta sitten on taas semmoisia ystävyyksiä, jotka ovat hyvin pitkäaikaisia ja syvällisiä ystävyyksiä myöskin. Joo, hienosti lähit minusta liikkeelle niin kuin luonnosta ja tämmöisestä uudistumisesta ja kasvusta, kun puhut ystävyydestä. Mä tiedän, että sä oot semmoinen niin kuin tarinan ystäväkin. On joskus kuullutkin aika verrattomia tarinoita, niin tuleeko tarinaa ystävyydestä mieleen tai ystäviin liittyviä? Oikeastaan varmaan tulisi monenlaisiakin tarinoita. Yksi semmoinen tarina, jonka voisi kertoa, joka liittyy vähän näihin seutuihin pikkusen tuonne enemmän Koidismaalle päin, mutta mulla oli pitkäaikainen ystävä, semmoinen henkilö, joka oli erittäin intohimoinen luontoihminen ja kalasti ja metästi nyt jo edesmennyt ystävä. Ja hänen kanssa sitten monesti käytiin jahtireissuja ja yksi semmoinen jahtireissu on jäänyt mieleen, kun kesästä asti suunniteltiin tätä reissua, että lähdetään jänisjahtiin sitten, kun tulee se aika. Ja hän kävi monta kertaa ihan suunnittelemassa sitä meillä, sitä jahtireissua. Ja päätettiin sitten, että sato tai paisto, niin lähdetään silloin aloituspäivänä tuonne jänisjahtiin Pudasjärvelle. Ja
Niin me lähdettiin ja sattui kyllä pahaksi onneksi semmoinen keli, että vettä satoi ihan älyttömästi. Koko aamu yön satoi ihan roikonaan, mutta me lähdettiin sinne ja voi arvata, että yhtään mitään niitä elementtejä, mitä niin kuin suunniteltiin, ei toteutunut. Että likon märkänä siellä kierrettiin, mitä tapahtumia metästyksellisesti ei koko aamuna ollut. Ja sitten me ruvettiin jo jossakin vaiheessa, niitä rupesi naurattaa, että ei tämä enempää voisi pieleen mennä. Että se niin kuin kaikki kääntyi niin kuin toisinpäin, mitä oli. Sitten me tultiin semmoista turvesuon reunaa. Hän meni toista puolta semmoista isoa kanavaa ja minä menin sitten toista puolta siellä suon puolella. Ja sitten todettiin, että siitä ei olekaan ylityspaikkaa oikein siitä isosta kanavasta sitten, josta olisi pitänyt autolle lähteä. No, mä nuorempana sitten totesin, että mä loikkaan sitä yli ja ojensin ensin haulikon sille ystävälleni. Hän oli silloin jo vähän vanhempi mies ja otin sitten vauhtia ja hyppäsin sen kanavan yli ja heti vasta törmälle, kun tipahin, niin huomasin, että se oli pehmyt turveojan reuna, jossa saappaat sinne upposi ja keijät rupesi niin kuin luontevasti pyöriin niin kuin näin päin. Ja se oli kyllä huono merkki heti. Arvasin, mitä tapahtui ja mä ojahin selälleen semmoiseen hirvittävään kanavaan, jossa puhasta vettä oli ehkä 10 senttiä, mutta sitten semmoinen loputon turvelieju ja mä upposin sinne ihan, että jalat vaan oli siellä reunalla ja kun mä sieltä sain pään pinnalle, niin hän muistan vielä ne sanat, kun hän, että voi rakas veli, tuu äkkiä pois ja sitten hän kiskoi mut ylös. Ja mä olin aivan siinä turvelijejussa ja sitten me lähdettiin kävelemään siitä ja meitä nauratti sitten ihan. Me todettiin, että ei tästä enempää voi niin kuin pieleen mennä. Ja me naurettiin, niin hän oli hyvin semmoinen persoonallinen nauru. Me naurettiin ja istuttiin välillä kannolla ja mietittiin, että mitenhän mä pystyin, hän oli semmoinen mersu-auto, että miten mä voisin mersuun tulla semmoisessa turvelijuvaatteessa. No sitten päästiin pikitien varteen ja käveltiin autoa kohti, niin hoksattiin, että siitä virtaa semmoinen, joo, sen pikitien ali semmoinen ojaa, niin siinä oli vettä, niin sovittiin, että mä menen pitkäkseen siihen makkaan, mä rupean pesemään mua. Ja haulikot pantiin siihen tien vierelle ja aamu aikuisella siellä minulta otettiin saapas jalasta ja hän koukkasi sieltä ojasta tukkisaappalla vettä ja tällä hankasi minua ja otti lisää ja pesi sinne ja oltiin siihen keskittyneitä siihen kylvetykseen aika lailla totaalisesti, niin yhtäkkiä kuului ja katsottiin, niin koululaislinja-auto pysähtyi, johon varmasti se oli täynnä väkiä sinne menossa Pudasjärven keskustaan ja linja-auto pysähtyi ja tämä mun kaveri koitti, että menkää, ja se kuski tuli kysymään, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Hän varmaan ihmetteli, kun haulikot siinä oli, ja miestä pestään siellä ojaravissa. Ja kyllä siitä monet kerrat sitten muisteltu jälkeenpäin, että kaikenlaista sitä on sattunut siellä. Se oli yksi semmoinen, josta sitten oli paljon enemmän mitä muistelemista, mitä jos olisi tapahtunut jotakin metsästyksellisesti. Tämmöisiä ajatuksia. Joo, sitä joskus miettii, että mistä tuommoiset nimitykset tulee, kun turven nuija, niin se olisi passannut kyllä tuohon, mutta se on jännä tuo ystävyys, että sehän jalostuu tuommoisissa kommelluksissa ja yllättävissä tilanteissa, ja nehän jää sitten vaikuttamaan mieleen. Mitä sä itse, sä oot itse tuommoinen tarinankertoja juttumies, niin mitä sä odotat niin kuin ystävältä? Mun mielestä niin kun ystävyys on sillä tavalla merkittävä, että sitten kun tulee elämässä kovia paikkoja, joissa tarvitaan sitä ystävyyttä sitten, niin äsken mä puhuin tuommoisesta pesusta, missä pesti kuravettä pois, mutta sanoisin, että semmoinen hyvä ystävä on semmoinen kyynelpesuun kestävä ystävä. Että joskus tulee niitä elämän tiukkoja paikkoja, jossa oikein kyynelillä kastellaan toisia ja puhutaan vaikeista koettelemuksista ja hetkistä, niin niissä hetkissä se ystävyys sitten oikeasti niin kuin mittautuu ja,
ja arvostan erityisen paljon semmoisia ystäviä, jotka on sitten niissä hetkissä, kun tietää, että tulee tiukkoja paikkoja, niin jotka ystävyydet on sitten kovassa arvossa. Ja se on, oikeastaan voisi sanoa, palaan vielä tuohon, me ollaan mielenkiintoisessa paikassa, kun ollaan, niin kuin Pirkko puhui tuossa, että kuinka tässä kaksi jokia yhtyy. Minusta se on aika symbolista, että kaksi jokia, jotka tulee ihan eri suunnasta. En edes tiedä, mistä kumpikin joki on alkunsa saanut, jostakin ehkä pienestä purosta lähteneet, kasvaneet isoksi. Ja siellä on kummallakin joella omat mutkansa ja suvantopaikkansa ja karikkonsa. Ja sitten ne tulee tuossa ja ne yhtyy justiin tässä, missä me ollaan. Niin ne yhtyy ja kun katsoo kesällä tuonne alavirtaan päin, niin siitä ei enää erota, että siinä olisi kaksi jokia. Siinä on vain yksi vahva iso joki, joka sitten virtaa mereen asti. Ja minusta siinä on jotakin semmoista hyvissä pitkäaikaisissa ystävyyksissä. On jotain semmoista, että saattaa ihan yllättäen kohdata jonkun ihmisen, jonka kanssa sitten ystävyys saattaa jatkua vuosikymmenten ajan. Ja tuntuu, että ei muista edes eikä tiedä sitä semmoista aikaa, että joskus nämä ihmiset eivät edes tunteneet toisiaan. Saattaa tulla semmoinen niin luonteva ja hyvä ystävyyssuhde sitten. Tuo oli kyllä tosi hienosti kiteytetty niin kuin ystävyyden syvimmästä olemuksesta. Eli mehän ihmiset monesti eletään sitä arkista elämää, jossa ystävyys saattaa tuntua vähän etäiseltä, mutta niin kuin viittasit tuohon syvään luottaamiseen silloin, kun on elämässä vaikeuksia tai vaikeita esteitä. Ja ehkä lopuksi kysyisin vielä sulta sen, että kerropa joku tämmöinen huippuhetki vielä ystävyyden saralta. Niitä varmasti on monia, mutta joku semmoinen, jossa ehkä ystävyys niin kuin huipentuu. Mä hetki aikaa mietin. Siellä on varmasti on hyvin erilaisia ystävyyksiä ja oikeastaan on tarpeetontakaan niin kuin miettiä, että mikä ystävyyksistä on arvokkaampi kuin toinen. Siinä on toisenlaisia ystävyyssuhteita ja ystävyystilanteita, mutta ihan joka nyt tällä hetkellä itsellä on sillä tavalla konkreettisesti päällä. Tässä tilassa oltiin vajaa viikko sitten suunnittelemassa tätä hetkiä. Ja silloin meille tuli sitten meidän tytär. Perheineen tuli iltakahville sinne ja sitten siinä oli pientä ongelmaa heidän tytöllä semmoista, että he lähtivät käymään päivystyksessä ja tilanne muuttui niin, että tällä hetkellä hän on vakavasti sairaana ja tosi vaikea tilanne, niin huomasi se, miten läheiset ystävät, jotka sen sitten tunnistivat ja tiesivät sen tilanteen, niin tulivat lähelle. Se on ehkä semmoinen hetki, jossa niin kuin koetaan yhdessä. Ja se antaa kyllä semmoista tavattoman hienoa tunnetta, että tämmöiset hetket yhdistää sitten läheisiä. Kiitos, Pertti. Erittäin. Laulamme nyt yhteisenä lauluna laulun Etkö ymmärrä? Yeah.
Nyt siirrymme sitten yksinlaulujen maailmaan ja meille tänne Ylihie on suuri lahja maailmalta tullut Virpi Räisänen ja hän on nyt luvannut meille laulaa ystävän laulu. Kiitoksia, kiitoksia Virpi hienosta tulkinnasta. Nyt tässä on sitten jälleen tämmöinen haastattelu. Virpi ja Anja keskustelevat aiheista, joita minä en tiedä. Sinuun. Me ollaan nyt tässä Esan kanssa tällaisia mökkiläisiä täällä Ylihiessä ja sä oot paluumuuttaja. Ja viime toukokuussa mä näin Forum-lehdestä etusivulta ihan semmoisen mukavan jutun ja kiinnostuin siitä ja lähetin sulle viestiä, että tule käymään naapurissa. Ja sä tulit ja se oli hyvin semmoinen mukava tapaaminen ja tuntui, että niin kuin me oltaisiin oltu kauankin ystäviä. Ja mukava on täällä Ylihiessä ollut tavata sinua ja
Sä oot asunut kuitenkin 27 vuotta ulkomailla. Itse asiassa mä olen asunut 29 vuotta, melkein 30 vuotta. Melkein 30 vuotta. Eli kotisi on ollut on Hollannissa, vai voiko enää niin sanoa? Voi sanoa, kyllä siellä voi on vielä sanoa, toinen koti. Kyllä. Voi sanoa, ja sit sä oot työskennellyt Euroopassa, Etelä-Amerikassa, Pohjois-Amerikassa, Aasiassa, näin kerrottiin siinä lehtijutussa. Se oli mielenkiintoinen lukea, ja sitten sä muutit viime keväänä yli Iihin. Ja kerrotko siitä, että miksi juuri yli Iihin? Tämähän on viehättävä tämmöinen pieni paikka, ja kerrotko siitä, että miksi juuri tänne muutit? Ja, no niin, kerro se, että miksi muutit tänne? Minun äitini suku on yli Iistä, ja äiti on tehnyt jonkin verran sukututkimusta, ja nämä Iijoen ja Siurajoen rannat on ollut minun sukuni kotitanhuja satoja vuosia. Ja kun minun elämäni vei aika nopeasti siinä nuoruusvuosina sinne ulkomaille, niin silloin oli niin hirveä palo siihen, että minun täytyy mennä katsomaan, minkälainen se maailma on. Ja sitten sitä sai katsoa sitä maailmaa aika laajalti, mutta siinä vuosien varrella sitten joka kerta, kun tulin käymään täällä kotona Suomessa, niin kyllä se kaipuu tänne kasvoi, ja sitten kun minusta tuli äiti, niin se kasvoi vielä suuremmaksi. Ja mä sain tehdä täällä Suomessa aika paljon töitä, ja paljon täällä Pohjois-Suomessa, ja vietin pitempiäkin aikoja täällä, ja kun mun tyttäreni oli mun mukana täällä, niin hän aina sanoi siinä edellisenä iltana, kun oltiin lähdössä takaisin Hollantiin, että äiti, että miksi me ei voitaisi jäädä tänne, miksi meidän täytyy lähteä takaisin. Ja hän varmaan huomasi minusta silloin ihan pienenä sen, että äiti on ihan erilainen täällä kuin siellä koti Hollannissa. Ja mulla oli täällä aina hirveän hyvä olla. Ja nyt sitten tässä tuli semmoinen sattumien summa, ja niiden summien tuloksena minä sitten löysin itseni täältä vuosi sitten. No niin, siitä me kaikki olemme iloisia. Sä oot maailmalla menestynyt mezzosopraano, mutta sitten sinun liitetään myös tämmöinen sana kuin viulaja. Se on aika mielenkiintoinen sana, harva tietää, että mikä on viulaja. Se kuulostaa, että mitä se oikein tarkoittaa, niin kerrotko, mitä tämä viulaja tarkoittaa? No, se on kahden sanan kaksi sanaa yhdistetty, eli viulisti ja laulaja. Ja mä oon ennen laulajan uraani ollut pitkään viulistina, ammattiviulistina, ja mulla oli silloin, kun mä tein sitten mun lauludiplomi, niin mä silloin olin vielä viulisti, ja mulla oli työpaikka Alankomainen kamariorkesterissa, sitä ennen oli työpaikka Hollannin radion sinfoniorkesterissa, ja kiersin ympärinsä sitten viulun kanssa, ja mulla oli hirveän vaikea jättää, viulusta oli tullut niin osa omaa identiteettiä, että se oli vaikea jättää pois. Mutta mä olin kuitenkin tehnyt sen laulun diplomia ja mietin, että mitä mä tällä opiskelulla teen, kun mulla ei ollut minkäänlaista hinkua lähteä sille laulajan uralle. Niin sit mä ajattelin, että no, koska mulla on nyt koulutus siihen, niin pitäisikö mun sitä jotenkin käyttää. Mutta kun mä en sitä viulusta halunnut luopua, niin sit mä ajattelin, että voisikohan nämä kaksi asiaa yhdistää. Ja sitten mä rupesin harjoittelemaan itseni kanssa, ja se oli hirveän hyvä siinä mielessä, että se on ihan valtavaa aivotyöskentelyä vaatii, että sä pystyt ne kaksi asiaa hallitseen sillä tasolla, millä minä halusin ne hallita. Ja sitten mä rupesin esiintymään, otin aina sitä viulua mukaan sitten näihin laulukonsertteihin, ja sitten joku siellä yleisössä joskus sanoi, että täällä Suomessa, että et sä mikään viulisti laulaja, kun sä oot viulaja. Sieltä se on lähtöisin. No niin, se on mielenkiintoinen sananakin, ja ymmärtäisin, että maailmalla ei kovin paljon ole viulajia. Ei, yksi vaan on viulaja, ainoa viulaja on minä, mutta on pari muuta, jotka tiedän, joilla on vähän samanlainen koulutus kuin mulla, mutta eivät se sitä niin kuin muuten ole harrastaneet enemmälti.
Mikä siinä on vaikeinta siis laulaa ja soittaa? Mä ymmärrän, että se on niinku hankala yhdistelmä, mutta mikä siinä on semmoista haasteellisinta? No ehkä se, että kun viulu tulee tuohon, kun sä pidät viulua tässä, niin se painaa äänihuulia. Ja se, että siinä on täytynyt opetella ihan täysin erilainen tapa pitää sitä viulua. Plus sitten se, että kun mä teen sitä tässä klassisessa musiikissa, niin se on vähän eri asia. Kansanmusiikissahan sitä tehdään paljon. Mutta klassisessa musiikissa siinä on tietyt ne säännöt, mitä meidän täytyy noudattaa, jotta me saadaan niin kuin mahdollisimman optimaalinen ja mahdollisimman kaunis ja mahdollisimman virtuosinen soitto tai laulu ulos meidän niistä mahdollisuuksista, mitä meillä on annettu. Ja se, mitä mulla on kirjoitettu sinne viuluun, kun säveltäjät rupesivat mulle kirjoittamaan, sit kun ne innostui tästä yhden ihmisen kamarimusiikki yhtyeestä duosta, niin he tietenkin halusivat kokeilla minun rajoja ja kokeilla omia rajoja, että miten tällä yhdistelmällä, miten sille voidaan kirjoittaa. Ja sitten he tekivät paljon niin vaikeita tavaraa tänne ja vaikeita tavaraa sen laululle, että kun mä teen paljon nykymusiikkia, niin siis klassinen nykymusiikki ei ole mitään maailman helpointa. Se on vähän erilaista kuin tämä äskeinen laulu, minkä mä laulin, mutta sun aivot täytyy työskennellä koko ajan ja hirveän nopeasti. Niin sitten kun sä pistät tavallaan kaksi semmoista, liität sitten aivan, yhteen. Aivan niiden yhdistelmä. Joo. No kuitenkin tämä korona tavallaan toi sut tänne Yli-Iihin ja mä muistan, kun se joskus keväällä, kun kävin sun luonnossa, niin kerroit, että tuntuu ihan ylelliseltä istua siellä omenapuun alla ja työskennellä. Että mikä täällä Yli-Iissä on niin kuin sitä parasta? Tämä on siis maaseutumainen ympäristö, tässä on paljon luontoa, jokia, metsiä ja sulla on kaunis puutarha, kaunis koti. Niin miten sä vertaat, tai ei tarvitse verrata mihinkään, mutta mikä täällä on sellaista, joka jotenkin puhuttelee sua? Tietysti ne sun juuresi, mutta sitten vielä niin kuin tässä työskentelyssä. Rauha. Täällä on rauha. Ja mä oon löytänyt minun sisäisen rauhani täällä. Ja kyllähän siihen paljon liittyy se, että juuret on täällä, mutta itse asiassa kerran keskustelun naapurini Aimon kanssa tästä aiheesta, että siellä Hollannissa siellä on paljon ihmisiä pienellä alueella. Täällä meillä Suomessa on siis valtava määrä tätä maata, mutta hirveän vähän ihmisiä. Nämä maat muutenkin on hyvin tämmöisiä vastakkaisia. Ja tämä on ollut hirveän kiehtovaa niin kuin, pyrkiä yhdistämään nämä kaksi hyvin erilaista maata omassa elämässä. Mutta mä taisin mainita naapurilleni, että siellä Hollannissa mulla oli aina semmoinen, että mulla on hirveästi ihmisiä ympärillä, mutta mä oon siellä ihmisten paljoudessa yksinäinen. Kyllä. Mutta täällä, jos meitä on aika vähän, niin kuitenkin varmaan se toisen ihmisen tärkeys on niin valtava, että sen tuntee täällä, kun nyt on tullut tänne asumaan. Ja mä tosiaankin luulin, että mä tuun tänne semmoiseen rauhaan, että mä saan työskennellä täällä ja keskittyä täällä ja mua ei kukaan vedä mihinkään suuntaan, mutta tässä on käynyt vähän toisinpäin. Täällä pienessä Yli-Iin rauhassa, niin mun elämästä on tullut ihan hirveän hektistä. Eli mun täytyy raivata oikein tilaa sille, että mä pystyn keskittymään siihen työhöni. Aivan. Eli korona on tuonut paljon mahdollisuuksia sitten etätyöhön ja nyt puhutaan paljon tämmöistä monipaikkaisuudesta, että ihmiset voi asua vapaa-ajan asunnoissa ja miten tämä teknologia, olisitko vuosi sitten tai aikaisemmin voinut ajatella, että se on kuitenkin onnistuu niin kuin Yli-Iissä, että miten sä ajattelit Yli-Iitä, että jos sä joskus tulet, niin onko se työnteko mahdollista? Että tämä on varmaan niin kuin kaikille meille avannut semmoisia aivan uudenlaisia mahdollisuuksia. Miten sä omaa työtäsi arvioit nyt sitten? Tämä on aivan mahtava paikka. Siis mä oon ihan päivittäin etäyhteydessä minun oppilaisiini, lauluoppilaihin Hollannissa. Ja he aina tirkistelevät sieltä pienestä ikkunasta, että no niin, onko siellä, kuinka paljon lunta teillä nyt siellä on, ja mä aina esittelen, sitten kierretään ikkuna toisesta toiseen, ja heille se on niin hirveän eksoottista, kun mä kerron, että missä mä nyt oon. Ja toisaalta he ovat siellä minun laululuokassani,
Hollannissa ja mulla on hirveän kaunis laululokka siellä, jossa on semmoisen ihanan puutarhaan avautuu ja siellä se on semmoinen kirkon puutarha ja tuota, Hollannissa kukat on hirveän tärkeä ja minullekin niistä on tullut kauhean tärkeä, koska mun kotini siellä on kukkapeltojen keskellä, tulppanipeltojen keskellä ja tuota, siellä sitten on tämmöisiä vapaaehtoisia, jotka hoitaa sitä puutarhaa ja mä näen niitä ihmisiä sitten hoitamassa välillä siellä. Täältä päin, koska siellä on alkanut jo kukka-aika, tai no nyt siellä on lunta, mutta periaatteessa nyt helmikuussa jo alkaa krokukset ja siitä sitten jatkuu narsissit ja hyösintit ja tulppaanit ja kesäkukat ja syyskukat. Ja siellä mennään niin kuin vuoden kierrätkukkien. Aivan, mielenkiintoista. Tuota, sä sanoit, että tämä elämä täällä Yliissä on sinun osalta aika hektistä, että sä ajattelit, että täällä voisi olla rauhassa, mutta täällä on kuitenkin vireä pieni kylä. Mutta jos sulla on vapaa-aikaa, niin miten sä mieluimmin vietät vapaa-aikaasi? Täällä on aivan mahtavat olosuhteet ja mahdollisuudet urheilla. Tuossa on latu vieressä ja kaksi mahdottoman hyvää luistelukenttää. Mä Hollannissa luistelen paljon, mutta niin kuin sitä hollantilaista luistelua niillä pitkillä retki- tai siis kilpaluistimilla. Ja tuota, mä oon ruvennut pelaamaan jääkiekko. ja tuota, siis täällähän voi luonnossa tehdä mitä vaan. Ja mä oon sitä kaivannut ihan hirveästi. Silloin kun mä menin Hollantiin, mä muistan ajatelleni monta kertaa, että voi, että kun täällä pitää maksaa ihan jokaisesta urheilumahdollisuudesta. Meillä mentiin kotona aina tosiaankin ovesta suoraan ulos ja suksille ja tuota, että mistä tarvinnut maksaa silloin näistä urheilumahdollisuuksista ja liikuntamahdollisuuksista. Ja nyt se on taas takaisin elämässä, niin tosi kiva. Aivan. Elikkä Yli-Iissä on hyvä olla. On. Tämä on aivan paras paikka. Tuossa on lentokenttä vieressä. Joo, tässä vielä ajattelin kysyä, että moni pitää, että Yli on kaukana. Ei, mutta jos katsoo vähän niin kuin sä voit katsoa, niin kuin vähän on etäisyyttä ja voi arvioida, niin tämä ei todella ole kaukana. Eli lentoasemalle on lyhyt matka, jos ajatellaan Euroopasta käsin. Onko sulla lentokenttä lähellä sit siellä? Kun sä menet Hollantiin? 10 minuutin matkan päässä. Okei, joo, no niin, tää on vähän pitempi, mutta ei kuitenkaan pitkä matka tämäkään. Ei, ja jos ajattelee mitä kaikkea muuta me saadaan, ei vaan sitä kaupunkimaista elämää, mutta meillä on kaupunki tuossa lähellä, meillä on lentokenttä tuossa lähellä, ja pääkaupunki sen lentokentän myötä tunnin matkan päässä, ja meillä on tässä mitä ihanin maaseutumiljö, mitä idyllisin maaseutumiljö, eihän tässä elämältä muuta voi toivoa. Aivan. Kiitoksia. Mukavaa oli kuulla sun ajatuksia Yli-Iistä ja mukavaa, että olet täällä. Varmasti me kaikki olemme siitä iloisia. Minä myös. Kiitoksia. Anja. Arvonen, käydä. Virpi tästä mukavasta juttelutuokiosta. Nyt jälleen laulun maailmaan ja Raimo Paaso laulaa nyt sitten Rako Valkea. Ole hyvä. Niin kuin noita valot luovat taikaa.
ennen olleet täällä Lapin noidat valtiaat. Ja olis suurten tietäjien aikaan. Tää revon tulten maa, tää taian loitsun maa, se elää vielä tietäjien aikaan. On yö ja rako valkealla liekkiintui jotain. Se lämpöänsä Lapin yöhön palaa. Ken suoninsa on saanut Lapin huumeen polttavan, sen mieli tänne lakkaamatta palaa. Tää jään ja lumen maa, se kiehtoo lumoaa, ja mieli tänne lakkaamatta palaa. On yö, jo kohta kiinni painuu, silmät raukeaa. Vain hapu vuode päällä hangen jäisen. Kuin vartiona tunturien laet aukeaa, ne suojahansa ottaa yksinäisen. Tää jylhän kaunis maa, tää tunturien maa, se suojahansa ottaa yksinäisen. Ja Raimo, nyt otetaan yhteislaulu Päivän sade ja menninkäinen. Eläissäni tärkeitä ihanaa.
suurissa juhlissa yleensä on laulua, mutta yksi osa-alue vielä puuttuu, eli runoilumaailma. Nyt Matti tulee esittämään semmoisia improvisaatiorunoja, mutta ajattelin tässä ennen kuin pääsetään Matti irti, niin vähän pohjustaa tätä pienellä elämänmakuisella runoilla. Minä pyydän, että tämä elämä minua puhuttelisi. Minä tarvitsen rakastavat silmät, jotka lämmittävät minun ruumini talon niin, että kun siellä on kylmää ja pimeää, niin rakkaus minussa valaisee ja lämmittää, ja minä olen majakka, jota kohde voi kulkea, ja jonka ovi on aina auki. Minä tarvitsen uskallusta kohdata tämän elämän muukalaislegioonan, tämän päivän lähiöiden putkinotkot sekä miehen, jolla on hankkijan hattu ja keskon kassi ja koskematon salto poikamiespankissa. Samalla minä muistan mummon, joka nostaa tililtään 2 euroa ja kysyy, vieläköhän sinne mitä jäi. Minä tarvitsen rohkeutta katsoa sinua silmiin ja sanoa, minä välitän. Sillä parasta elämässä on nöyryys ja intohimo. Mitä tahansa se teetkin, tee se takapuolisavute, syöksy siihen suorin vartaloin ja 2 kierteellä, koska vain siten lunastat itse kunnioituksesi. Ja jos sä kaadut, nouse ylös, pane hehtaa polveen ja etene taas. Ja jos sä kaadut aina vain, ajattele, kukaan ei kaadu niin komeasti kuin minä, niin suoraan mahalleen ja näköpaikalle. Sillä onnellisia ovat ne, jotka osaavat nauraa itselleen, sillä silloin heillä ei tulee puuttumaan hupia elämästään. No niin, nyt siirrymme uuteen runoilun maailmaan. Nimittäin, Matti, ole hyvä, tule tänne. Nyt minulla on täällä paikalla olijoilta nyt sitten runotoiveita. Ja nyt tämä impro visaatio runo maailmahan on sitä, että runo syntyy tässä ja nyt. Matti ei tiedä aihetta, mistä hän nyt runon esittää. Ja minä täältä annan lapun kerrallaan ja hän saa näistä ruveta sitten runoilemaan. Ole hyvä. Kiitos, pannaan tuo. No niin, esitän teille runon Vessahätä. Kipeää ja vaikeaa, ahdistusta ankaraa. Liikun aivan hitaasti, mietin tuumin hätään. Onko totta, että potta onpi poissa jossain kaukana? Pitäis päästä sinne missä. Ompi ilo ylin, mutta kovasti, vaikka olen kohta rovasti, niin tekee mieli päästä sinne, missä kaikki aukeaa. Mutta vielä, kestä ihminen, tuskan vaivan tietä, kulje ojentain. Mutta sitten tulee hetki, jolloin kaikki aukeaa. Ja sitten olen poissa, koska tunnen vain jotain kummaa. Ole hyvä, toinen aihe. Jäätynyt ilmalämpöpumppu.
Olen kunkku. Millä on jäätynyt ilmalämpöpumppu? Joku voisi ajatella, että no se on melkoinen sumppu. Mutta ei. Minä pärjään sen kanssa. Nimittäin minulla on turkki ja tattari. Ja minä aina hallitsen oman oloni. Vaikka polettaa ja jäätää ja kylmää, niin sydämessä tuntuu lämmintäni. Sillä pinnistän ja irvistän ja yritän keksiä, miten saisin halvalla korjata. Olen pihiukko, ukkorukka, mutta kyllä vielä tästä selviän ilman rahaa. Onhan minulla ystävä, Aimo, joka on sellainen, jolta puuttuu vaimo. Hänellä on aikaa ja hänellä on taikaa tehdä ilmalämpöpumpusta lämmin. Hän korjaa, hän huoltaa, hän osaa ja hän ei ota maksua. Sillä sellainen on ihana ystävä. Seuraava aihe. Jääkaira. Nimeni on Aira. Ja minulla on aina ollut mielessä jääkaira. Koska tunnen iloa, ja vaikka minulla on aika monta kiloa, niin jääkairalla on merkitystä airalla. Nimittäin kun kairaan, niin siinä kuluu energiaa. Pystyn vaikka mihin, ja kaira menee syvälle. Sillä sisin ihmisessä tarvitsee kairausta. Ja silloin kysytään, mitä on airaus. Aira ja vieressä kaira ei mitään muuta tarvitse kuin vain aira ja kaira. Mansikka kakku. Olen herkuttelija. Siksihän minusta pappi tulikin. Komea herkuttelija, mutta varsin vaatimaton kulkija. Sillä herkuilla pärjää ja ne merkkaa jotakin, mutta ei pärjää ilman erkkaa. Koska kakun syönti tarvitsee kaveria ja aina tarvitsee myöskin sillaista tunnelmaa, että kun on kakku, niin siinähän jäätyy akku. Mutta ei haittaa, sillä kakusta voimaa ja poveria ja sitten rovastin iloa. Vielä olisi kaksi, ole hyvä. Ranka metsässä. On yö. Milloin loppuu työ? On tuska ja aina vain uusi puska. On ankea ja vaikki ja kuljen yksin aina. Mutta on ranka, jos toinenkin. On sitä, josta saan olla aivan kuin loinen. Sillä ranka antaa minulle tunnetta, että minulla on jotakin, jota muilla ei ole. Ranka laitetaan pystyyn, ja se on komea. Ranka laitetaan paakaan, ja sitä hakataan. Ranka on vihollinen, ranka on ystävä. Ja selkäranka, se vasta onkin komea, sillä ranka vahvistaa rankaa, ja kaikki on yhtä selkärankaa. Karhu. Oi nouse Suomi ja katso korkealle, sillä sieltä näkyy Venäjän karhu. Ei ole nalle vaarallinen, kun suomalainen otso käy kiinni.
ja hyökkää niin kuin urhojen kuolema ja kauhujen kauhu. Mutta suomalainen otso, Nalle, on sellainen, joka on iloinen ja monesti suloinen. Se tallustaa, se köllöttää, se nuuskii ja se ahmii kaikkia. Mutta otson kuuluisin ilme on se, kun Venäjän karhu katsoo sieltä rajan takaa. Silloin tuijotetaan, tarjotaan ja sitten sanotaan, rauha maassa ja karhuilla hyvä tahto. Kiitoksia Matti näistä improvisaatiorunoista. Ne oli näitä, mitkä syntyy tässä ja nyt hetkessä. Nyt otetaan yhteislaulu Tuulan tei. Kiitoksia kaikille mukanaolosta. Toivotaan, että tämä ilta sinne tämän päivän korona-arkeenkin toisi jotakin pieniä eväitä, iloita ja riemuita elämän lahjasta. Se on suuri lahja meillä itse kullakin. Täten kiitän kaikkia teitä, jotka olette tänne tuoneet oman osuutenne
eri ohjelmanumeroissa ja taloisäntiä ja Esa ja Anjaa, että annoitte paikan, mihin tulla tätä tilaisuutta pitämään. Toivon sinne kaikille tätä tilaisuutta seuraaville oikein onnellista ystävyyttä ja ystävänpäivän jatkoa ja kaikkea hyvää keväälle. Kiitoksia. Nyt lauletaan lopuksi Lapin äidin kehtolaulu. Thank you.
kahviaika. Kyllä, kahviaika.